tällaista puuroa me syötiin aina, kun me oltiin ikilomalla. Tehtiin vaelluksia jossain sademetsissä, niin sitten syötiin puuroa ja päälle hunajaa. Ei tätä hunajaa, mutta on ihan sairaan hyvää hunajaa. Niin hyvä kombo. Kannattaa kokeilla. Pois se. Yeah. There, you can look at it. Queen bee. Plop. And here goes Asta's leftover porridge. En olisi ikinä uskonut, että me ollaan oikeasti 7 aamulla valmiita lähtöön Tampereelle. Kello on 6:58, lapset on autossa, tavarat mukaan. Otan vähän työjuttuja tuohon automatkalle, kun on niin pitkä matka, niin mä lähden käymään sopimustekstejä läpi ja sitten me mennään. Me ollaan siis lähdössä ostamaan auto Tampereelta saakka. Vähän jännittää, koska me ei olla koeajettu sitä tai mitään. Et me vaan niinku tietojen perusteella päätettiin, että tää se on. Niin toivottavasti se on oikeesti hyvä. Ollaan jo yli Puuvalvälin matkaa. Tämmönen 3 tunnin automatka tuntuu kyllä aika pitkältä. Niinku lastenkaan, etenkin se vielä, että me joudutaan ajaa takas tänään. Ja jos me nyt saadaan se uusi auto sieltä mukaan, että jos kaikki menee niin kuin ollaan suunniteltu, niin sitten meillä on 2 autoa, kun tullaan takaspäin. Et en mä tiedä, arvotaanko me sitten, että kumpa saa ajaa sillä uudella autolla takaisin ja kumpa ottaa tämän vanhan auton ja lapset. Mä voin ajaa uudella autolla. Yllättävää, niin mäkin voisin. Jaetaan lapset. Mä otan yhden lapsen, sä otat yhden. No, en mä tiedä. Minusta tuntuu, että niistä saattaisi olla enemmän seuraa, jos ne on niinku 2 siellä samassa autossa. Mut joo, mä oon saanut nyt töitä tehtyä. Mä oon lukenut tämmösen 6-sivuisen sopimusdokumentin englanniksi, jossa on niinku kaiken maailman lakitekstiä ja selitystä. Ja mä oon tehnyt tänne muistiinpanoja ja korjauksia, että mitä sopimusasioita me halutaan, että siihen muutetaan vielä. Tää on yksi meidän siis työjuttu. Sitten mä oon soittanut vakuutusyhtiön kanssa, kun tajusin tässä matkalla, että eihän meillä ole vakuutusta vielä tälle uudelle autolle. Että meidän piti sit pyytää vakuutustarjous ja ollaan sitä vängätty. Kun yhtäkkiä vakuutus onkin joku 200€ vai 300€ kalliimpi kuin tässä nykyisessä. Että miksi se on kalliimpi. Ja sitten piti saada vähän parempi tarjous. Ja nyt me saatiin parempi tarjous, mihin ollaan tyytyväisiä. Että näköjään kannattaa vakuutusyhtiöiden kanssa näistä hinnoistakin vängätä siinä tarjousvaiheessa, että yhtäkkiä se hinta vaan laskee, kun on tarpeeksi tiukkana. Aina kannattaa vääntää ja vänkää. Ja sä oot hyvä vääntää ja vänkää. Mm. Mä oon aina, yes, yes, okay, okay. Ja sit sä oot silleen, no. My wife says no. Joo. Me pitkään harkittiin sitä, että me oltais hankittu semmonen isompi auto, tai siis semmonen niinku 7-paikkainen auto tavallaan, että kun ollaan mietitty jo, että sit kun on 3 lasta, jos joskus on 3 lasta, niin sitten tavallaan, että kaikki lapset mahtuisi hyvin ja tavarat mahtuisi hyvin. Ja mietittiin hetki Volkswagen Tourania. Mut sit se jotenkin oli ihan sairaan iso ja sit kuitenkin se tavaratila on tosi pieni, jos on ne kaikki 7 tuolia siinä käytössä. Niin tässä vaiheessa me ei tarvita sitä. Ja tää auto, mikä me ostetaan, niin on semmoinen auto, mitä teistä tosi moni suositteli ja sanoi, että tämä on tosi semmoinen hyvä ja turvallinen perheauto ja semmoinen, minkä saa helposti myytyä sit eteenpäin, kun on sen aika. Tällä hetkellä siis en ole vielä raskaana, eikä tiedä milloin on raskaana, niin päädyttiin semmoiseen autoon, mikä on mitoitettu nyt tähän meidän nykyiseen perhekokoon hyvin. Ja voi olla, että siihen autoon, mihin nyt päädyttiin, mahtuisi myös turvakaukalo keskelle, mutta nyt ei kuitenkaan lasketa sen varaan, että voi olla, että sitten vaihdetaan siinä vaiheessa se auto isompaan, jos tarvitaan. Saavuimme Tampereelle. Nyt me pidetään pian evästauko. Otetaan vähän banaania ja luumua ja viinirypäleitä. Me ollaan siis menossa ennen autokauppoja Hoploppiin elämämme ekaa kertaa. Luettiin just tossa ohjeita, että siellä ei saa syödä omia eväitä, niin me otetaan nyt pien välipala ja sitten mennään leikkimään. Olisi melkein kannattanut tulla tänne vaan koko päivä eikä autokaupoille ollenkaan. Hyvästä! Jee! It's okay! Hey! There, okay! Boom! And then that way!
Yes. Tää on makea, tästä mä tykkään. Eli kerätään säkki täyteen palloja ja pistetään ne tuonne masinaan ja sit alkaa lentää. Rakennetaan tähkäpään torni. Rapunzel Tower. Nyt mennään syömään. Tää on siis eka ravintola ikinä, missä mä oon käynyt, missä lapsiasiakkaat huomioidaan niin hyvin, että on oikeesti syöttötuolit, ruokalaput, pienet ruokailuvälineet, vauvojen lusikat, pienet pillimehumaidot ja niinku oikeesti tosi paljon valinnanvaraa lasten ruuissa. Oikeesti täällä on tehty tää helpoksi. Näitä ranuja kehuttiin niinku ihan kaukaa asti, että tänne kannattaa tulla näiden ranujen takia. Ne on kyllä ihan hyviä. Mulla on täällä Hoplopin omaa valuuttaa. Kattokaa, tämmösiä kultakolikkoja. Ja tähän laitteeseen tarvitaan 3 kolikkoa. Okei. Okay. Sitten tästä kepistä siellä liikutat tota. Kato. Ja sit kun siellä oot oikeassa kohdassa, niin sit painetaan tota nappulaa. Mut kato, sun pitää ohjata sitä silleen, että se menee sen sun haluaman pehmolelun luokse. Tai jos se on siinä, sit paina. Vielä paina! Kato! Ottaaks sen? Kato! Voitat sieltä on, minkä sä just halusitkin. Mitä tapahtuu? Mies kattoo! Kattokaa! Mitä? Samanlainen! Astanoma tulee sieltä. Kato! Tuleeko se tänne miten loppuun asti? Miten voi olla? Kato! Astalle! Me Asta hakee. Asta saattaa. Yes! Hyvä tuuri kävi! Ihmeä kyllä, päästiin siis hyvin lähtee pois. Me oltiin jo koton sovittu, että sitten kun on aika lähteä, niin sitten me lähdetään, pestää kädet ja poistutaan paikalta. Ja jos kaikki menee hyvin, niin tullaan joskus uudestaakin. Nyt lähdetään autokaupoille. On kyllä, siis me oltiin tuolla joku reilu pari tuntia ja tuntuu, että ollaan kyllä niin kaikki loppuun kuluneita, kulutettu itsemme tuolla, että olisi päiväunien paikka ihan kaikille. Bustin makes me feel good. Halloween lähestyy ja mulla ei ole edelleenkään sitä mun Ghostbusters-asua. Se on yksi mun unelma. Et kun tulee Halloween, mä voin vetää täyden Ghostbusters-asun päälle ja Halloran lukee tossa noin. Vitsi, se olisi siisti. Noin. Nyt toivokaa, tai pelätään pahinta ja toivotaan parasta. Toivotaan, että se auto on hyvä, että me ostetaan se. Mut ettei olla tultu turhaa tänne asti. Eiku pelätään parasta ja toivotaan pahinta. Siis pelätään pahinta. Ei me haluta pelätä pahinta. Se olisi kaikkein pahin. Miksi sä haluat pelätä? Toivotaan parasta. Ei mä toivo pahinta. Niin, mutta sä haluat pelätään nyt kaikki pahinta. Se olisi vähän niin kuin, että toivotaan, että käy pahinta. Et ikinä arvaa mitä. Tässä olisi nyt meidän auto. Tämmönen sähkö- tai lataushybridi. Volkkari passat. Siis tää on ihan älytön vehje. Tästä ei kuulu mitään, kun täällä ajaa. Ja mun pitäisi nyt ajaa tää kotiin ja musta tuntuu, että mä en uskalla ajaa tää kovin kovaa. Hitaasti, vaan 20. Miten tässä käy, kun mun pitäisi ajaa niin kuin jotain 120? No miten mulla käy, kun mä ajan 2 lapsen kanssa? Ai yksin? Niin sä joudut yksin. Mä ottaisin yhden muksun tänne, jos mä voisin, mutta täällä on nämä kaikki talvirenkaat. Ai että, tää on kun menisi, että se fiilis, kun sä meet lentokoneeseen jonnekin pitkälle etelän matkalle ja sit sulle sanotaankin, että hei, economy class on full. Sä saat business classin istuimen. Niin tää tuntuu niin business class. Tää tuntuu niin luksukselta. Tää on niinku isot näytöt ja kaikki on automaattia. Jos jotain tapahtuisi, mä törmäisin tuon moottoritiellä. Tosta noin suoraan hätäkeskukseen ja tosta korjaamoon. Ja sit jos tulee niinku turvatyynyt räjähtää naamalle, niin tää auto soittaa heti hätäkeskukseen ja kertoo missä mä oon. Niinku, siis tällaisia juttuja. Tällaisia mä arvostan. Me tultiin nyt ABClle vähän pysähtymään. Me sovittiin mun kaverin kanssa treffit. Tälleet 2 kiireistä perheenäitiä kohtaa ABClle. Et se on niinku automatkojen varrella molemmille sopiva paikka. Ei ennen tavattu kyllä ketään kavereita ABClle. Tää on ihan perhe-elämää. Mut täällä on hyvä leikkipaikka. Otetaan vähän välipalaa ja kahvia ja sit me lähtää ajaa leikkien jälkeen kohti Kotkaa. Mä en oo ikinä elässäni ajanut noin hyvällä autolla. Ja sit kun ajattelee vielä, että pääsee kotiin ajaa niinku 3 tuntia ilman skidejä autossa, niin ai.
sehän on kuin lomalla olisi. No melkein olisi. Tiedätkö, siis mä kuvittelen, että mä menen lentokoneella jonnekin etelään ja sitten mulla on se viihde entertainment. Mä kuuntelen omia juttuja ja kaikkea ihan hiljaisuudessa. Nää oli hyviä. Nää menee jatkoon. Mä ostin 5 näitä automatkalle. Itsellesi. En itselleni vaan. Vitsi, mikä takastulomatka oli. Niin kuin tuntui niin pitkältä pimeessä, sateessa, nälässä. Piti pysähtyä vielä helmisimpukkaa syömään tossa päivällinen, kun venähti vähän tää matkanteko. Mut nyt tultiin kotiin, kello on jo yli nukkumaan menoa ja joten me lähdetään äkkiä nukkumaan. Maitoa haluasta. Kiitos, kun olitte mukana meidän päivässä ja nähdään ensi videolla. Moikka! Niin, jossain silloin. Niin, mutta eihän se nyt ole niin kuin lähelle kuvaa, että riittää. No siis siinä vaiheessa mä huomasin sen, kun mä yritin katsoa. Niin kuin, että sä et kuullut tavallaan mitään, milloin ei sanonut mitään.